Käytännössä urheilulaiteteknologiassa, mitä Suuntoke edustaa, niin kaikki tuotteet keräävät hyvinkin paljon erilaista sporttidataa. Mitataan GPS, sykettä, korkeutta ja niin edelleen. Nämä kaikki datat tänä päivänä kertyy pilvipalveluihin, mitä me itse pyöritetään. Ja sen datan hyödyntäminen sekä kuluttajalle itselleen että meidän omassa liiketoiminnassa on ensisijaisesti tärkeää. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että big dataa hyödynnetään muun muassa rakentamalla uudenlaisia ratkaisuja, mitkä ratkoo esimerkiksi kuluttajaongelmia, kuten miten mä kehityn harjoittelussa tai miten mun pitäisi treenata. Toisinpäin se antaa myös meidän vastauksia ihmisten käyttäytymiseen, kuten koska ihmiset liikkuvat tai minkä tyyppisiä tuotteita he haluavat käyttää. No, käytännössä mittaamme urheilussa ei enää liity pelkästään urheiluun. Eli me mitataan päivittäistä aktiivisuutta, stressiä, unta. Ja ei enää ehkä puhuta niin paljon mittaamisesta, vaan itse asiassa siitä, miten sitä dataa, mitä siitä mittauksesta saadaan aikaiseksi, miten sitä hyödynnetään ja rakennetaan ratkaisuja, millä kuluttaja pystyy niinku käyttäytymään. Et se mittaaminen, mikä 10-15 vuotta sitten oli se ydinjuttu, että saatiin vain syke ja nopeus aikaiseksi, ei enää riitä tänä päivänä. Kuluttajat haluaa paljon enemmän irti näistä tuotteista. Tyypillisesti kuluttaja, joka on ostamassa urheiluteknologiaa, tuotteita tai laitteita ja palveluja käyttää, pääsääntöisesti haluaa hyvin yksinkertaisesti olla nopeampi, kovempi, kehittyä siellä liikunnassa tai ehkä hakea hyvinvointia tai muuta vastaavaa. Tyypillisiä ongelmia, mitä on ollut ratkaistu aikaisempaa ehkä muilla keinoilla, nykyään ratkaistaan hyvin pitkälle teknologian voimalla.